Täytyy ottaa lyhyt todiste, että on ollut täällä. Venemessuilla. Niin. Joo, oikein. No kiinnostaa tietysti. Kyllähän niinku... Voi myös, vilppiä voi myös ottaa sellaisella kuin sähkömoottori. Jalkaa vai pois? Ei tarvitse ottaa pois. Joo. Ja sitten kannattaa melkein astua joko ankkurin päälle tai sään päälle. Pääsee vähän korkeammalle. Pienillä sopii. Kyllä. Mutta kyllä tää on niin tosi kiva. Jos mennään tänne, tää on oikeastaan eri näkeminen. Silloin se paino 15 tonnia, nyt se on 22 tonnia. Aika paljon lisää, ja se mitä nyt heti iskee silmään tässä on sitten piikkaa se tehdä semmoista, että sehän painaa ja kisaveneessä pitäisi olla. Sitten sisältä sillä alkuperäiskunnossa on takahytti ja keittiö, joten se oli vaan sitten tyhjä. Siinä on vähän merikunkikaa. Tää on näkemisen arvoinen laite. Oh. Paras grilliruoka mitä on syönyt. Onko näin? Aivan mielettömän hyvä. Mä oon aina sanonut sitä, että makuaset ei voi kiistellä. Mä en tee maailman paras burgeri, mutta mä teen top 3. No niin. Siitä.